No niin, tervetuloa. Is das stuff tässä näin. Kyllä, suomen kielellä, vaikka kanavan nimihän on hyvin englanninkielinen. Olen saanut kunnian olla testaamassa suomalaista sanapeliä. Ja on ollut kiva pelata, vaikka en mitenkään erityisen hyvä tässä pelissä olekaan, niin silti on mukava pelailla, ja kun pelaa, niin sanavarasto alkaa kummasti kyllä sitten myös kehittymään, että sellainen kognitiivinen hyötypuoli tässä voi olla. Mutta otetaan uusi peli. Tässä on nyt sellainen, että mulla on vaan tää pääikkuna, josta ottaa kaappauksen. En jaksa säätää sen enempää. Uusi peli. Siihen tulee tollanen ikkuna, pieni, joka nyt ei näy videolla. Saa valita, että onko botti vai itse aloittajana, ja minä kyllä otan, että minä aloitan. Minä. Se on ajoittain niin toimii paremmin, että itse aloittaa, mutta sitten joskus tulee sellaiset kirjaimet, että ei meinaa oikein keksiä. Äkkiseltään nyt keksin tästä ysi ja ei ja jaisi, ei tuu jatsia. Mutta aloitetaan helposti, ja tosiaan bottina on toi säde taitava. Siitä on vähän useampaa tasoa. Sitä ei tässä kesken pelin voi säätää, ja nyt tuli mulle tää jokeri. Ne on aika hankalia mulle, kun mielikovitus kyllä sinällään toimii, mutta se menee vähän sen lukkoon noitten jokereiden kanssa. Ne avaa vähän liian monia mahdollisuuksia, niin sitten menee päsmät sekaisin. Nyt on tosiaan niin, että käytän web-kameraa äänen tallennukseen, että äänen laatu voi olla ehkä heikompi kuin mitä mulla on toinen mikrofoni toisessa paikkaa. Mutta eiköhän tästä pistetä jatkoa. Laittaisiko ihan vaan ai ja i, siitä tulisi 8, tai sitten laitetaan i, jee. Mennäänpä sillä. Oho, no niin, juu. Ai. Tähän voisi tietysti laittaa, että ohi, kun nyt on toi uusi. Ja ou on tietysti, tässä on paljon sellaisia kahden kirjaimenkin mahdollisuuksia, ja joskus niillä on pelissä taktikoidusti, niin pelaa sitten bottia vastaan tai pelaa oikeassa elämässä Scrabblea, niin ajoittain kahden kirjaimen siirrot on aika hyviä. Esimerkiksi voidaan laittaa ihan vaan 18. Ei nyt jaksa keksiä liikaa. Ja edelleen ois mutta voisimme jatkaa. Kääpy, kun ois y-kirjain, sitä ei kyllä tuu. Jokerina menisi tuohon noin. Käryt. Ja tupa. Biva on japanilainen soitin. Muistan tämän ulkoa.
ei sillä, että se tulisi itse heti välttämättä mieleen, jos nuo samat kirjaimet tulee omalla vuorolla. Nyt otetaan tuosta vaan bit. Sitä. Ja at olisi tietysti väki. City. Se ei valitettavasti ole. Siten puuttuu n. Tietysti olisi väet. Metka. Vekit. Taidaanpa laittaa vekit 18. Ja tosiaan abit tuli sieltä musa-abit. Nani. Manit. Ja nyt olisi tietysti mulla täällä sellainen kuin mau. Menis tähän ja voisin jatkaa. Vai mites? Katsotaan. Joskus pitää vaan asetella. Nami. Namit. Nami. 31. Ja F. Älä. Nälät. Tietysti tällainenkin vaihtoehto on. Ei mitenkään. Nyt ollaan aika tasapuolisesti. Tässä näin on sadepottia vastaan. Otin ennen tätä nauhoitusta toisen videon ja ajoittain voitan tämän säteen. En aina. Good. Näpyt. Näpy. Oliko se? Olihan se. Joo. Lingola. Golaola. Olla. Langot. Vaan 16. Se ei käy. Haluan enemmän pisteitä. Nolla. 0 point. Nollat. Taidaanpa pelata. Eihän se ole kuin vaan 11. No niin, no miksi minä sen pelasin? No kun ei jaksa aina liikaa miettiä. Mutta tässä on nyt sellainen vuoro, että 20 pistettä tosta sois. Pelataanpa se. Ai se olisi ollut, aina unohtuu toi
fa, sol, le, mi, ma. Tuli vaan mieleen, että fe, mutta tää on just näitä. Just näitä. Ja kun vain 8 saa tee. Tete. Mietitämyssä päähän tou. Sou. Jos olisi iitä 2 kappaletta, niin on sellainen kuin ksii. Vähän niin kuin ksiit, mutta ihana validi sana tässä pelissä. Ja joskus mulla tulee tällaista kirjainsokeutta. Oliko se? Ei. Eget saattu olla. Ja tietysti olisi LED. LEDin valovoimakkuus on voimakas, mutta ei hyväksytä sellaista pelleilyä. Voi että. Se ja saa tuli sieltä. Pitäisikö tuollainen kuin id olisi mennyt jo aikaisemmallakin vuorolla, mutta tää on kesto. Joskus on pelien kesto pitkä. Nyt on pelattu 13 minuuttia kellon mukaan. Katsoin juuri. Kehu. Kehun tätä peliä maasta taivaisiin. No. Ai niin, GIS. Joo. Nämä on tiettyjä kolmikirjaisimia, mitä en aina muista. Ei tuu heti mieleen. Ja oi voi, ne on sellaisia. Tässä nyt ois selot. Selot. T olisi yksi. Pitäisiköhän se ottaa vaan. Se on hirveän korkea ja se on kuin paha. Tää on selot. Tehdään selvää. Saattaa olla, että otan kovat kännit tänään. No ei suinkaan. Eihän sitä nyt sellaista. Äänne ja käänne. Tai tänne.
parempia kirjaimeita, että tajuisin. Katsotaan tässä. Menee tänne näin kun 12. Kola. Nyt on tiukka. Mites katsotaan. Ai. Nyt minä arvaan, että sieltä... Ei kun jaa. Eipäs nyt ookaan, kun on jokerit on käytetty ja muutenhan tässä olisi WC. Se on hyväksytty. Kirjain yhdistelmä tässä. Poikkeus vahvistaa säännön. Siitä ei tehdä kannetta. Ken voi leikin sammuttaa? On nyt taas vähän sanasukeutta. Tähän nyt jos kirjainpisteet, niin sais ki ja si. Mutta tänne menee myös kit. Mitä nyt kit? Täti Monika. Joo. Aina myö. Ai, tasaväkinen peli. Nyt katsoin juhlipistetilanteen, että on pisteen jäljestä. On... Näe mahdollisuus. Ai. Jassa. Pake. Pakaa. Päivystäjä! Anteeksi. Täytyypä laittaa tässä vähän. Pitäisikö laittaa linkkiä, että mitä hauskaa on kattonut. Tietysti tänne menisi kiitaa. Mutta se ei itse asiassa. Onko se joo, laitetaanka jossa. No niinpä niin. One. Ei olisi englanniksi kyllä. Pistetään vaan nene. No niin, aivan. Ja viimeinen sitten. Tässähän on vinkkimahdollisuus, mitä yleensä sitten hirveästi hyödynnää, että enemmän kehittyy vaan sitten sanavarastoon botin mahdollisten sanojen myötä, mitä on sellainen, että mitä esimerkiksi eipä mulle olisi muistista, niin kyllä reti tulee mieleen, retiisi, mutta reti. Ja näin, voitto 302 ja sain vielä ylijääneestä 16 pistettä. Tämähän oli mainio peli tällaiselta noobilta. Ja kyllä. Katso vähän sieltä selostuksesta. Siellä on linkki pelin kehittäjien kanavalle tai kehittäjän ja hänen veljensä pelailujen. Siellä on kaikkea jännää, muutakin kuin Worderia. Mutta tämä on tosiaan sieltä suunnalta suomalainen sanapeli. Sanakirja kehittyy koko ajan lähes päivittäin ja peli ei toki ole julkisessa jaossa
vielä tänään, eikä välttämättä huomennakaan, mutta ehkä jonain päivänä. Kiitos. Toivottavasti tämä oli edes jollain tasolla viihdyttävää. Ei välttämättä, mutta tulipahan nyt äänitettyä. Vähän pelailtu. Sellaista. Ollaan kuulolla ja kuulemisiin ja näkemisiin. Is does stuff. Kuittaa.